avaruus. Korpimaista ensimmäinen. Tämä kertoo avaruusalus Potkustartin matkoista. Sen 5-kuukautisen tehtävän tarkoitus etsiä lisää tilaa ihmiskunnalle ja tuhota vihollisia. Rohkeasti mennä sinne tuhoamaan vihollisia romukasalla, niin ne apinakaan ei olisi uskaltanut. Meitä kutsutaan. Ojanko sen kaiuttimiin? No joo, joo. Täällä Pieru-laivasto. Teidät on komennettu tutkimaan fikuslohkoa, joka on lähellä Klingonien aluetta. Se on teidän uusin kohteenne. Menkää sinne! Tuhotkaa, jos on vihollisia. Potkustartti kuittaa. Menemme paikalle. Pirk out! Se on lähellä Klingonien raja, olenko oikeassa? Hyvin ymmärretty, spökö! Vastauksenne on epälooginen, sir. Mr. Fakov, viekää meidät sinne täysillä vauhdilla. Yes, sir! Tutkani havaitsee vihollisia. Skannerit havaitsevat 3 vihollisen battlecruiseria edessä, sir. Mr. Fakov, ohjatkaa ne päänäyttöön. Heti kun löydän sen nappulan, sir. Spökö, mitä voitte kertoa noista aluksista? Ne ovat Klingonien haisteluristeilijöitä, uusinta mallia ja huippuvarustelua. Itse asiassa niillä on nahkaverhoilla ja karvanopat, mitä Pieru-laivaston budjetti ei valitettavasti salli meille. Mahdollisuutemme voittaa ovat... 78 miehistön jäsentä kuoli ja Mr. Lylen Legolinna hajosi. Mr. Fako, nostakaa omat kimmoken laattanne ja virittäkää aseen täydelle teholle. Mitä tapahtui? Missä minun kimmotin laattani ovat? Älytysäänen ja kimmotin laattojen yhtäaikainen käyttö ylikuormitti aluksen paristoja. Ehdotan, että lataamme paristot jonkun miehistön jäsenistä polkeman generaattorin avulla. Se on silloin aika selkeästi fako! Juu, kiitti! Mr. Fako, joskin fyysinen kuntonne on ala-arvoinen, tuo riitti lataamaan paristot täysin. Moko sillalle! Meitä tulitetaan! Olta kaikilla aseilla! Poika, miksi sä tulita? Ei toimi! Ei toimi! Loogisin ratkaisu tähän tilanteeseen olisi fyysisen väkivallan käyttö. Ja! Sir, suosittelen, että suuntaamme tulituksen vihollisaluksiin. Se olisi huomattavasti tehokkaampaa. Hyvä idea! Pako, toimikaa! Tulitusnappi on liian kuuma. Onko ehdotuksia, spökö? Tarvitsemme kylmää nestemäistä liuosta kytkimen jäähdyttämiseksi. Käsittääkseni sellaista on saatavilla peräkympin ravintolatiloista, joten tarvitsemme vapaaehtoisen noutamaan sitä. Se on aika selkeästi silloin taas vako. Juu, kiitti taas. Ehdotan, että otatte yhteyden Klingoneihin ja koitatte viivyttää heitä. Neiti puhuda, ottakaa yhteys Klingonialukseen. Yes, sir. Karlon seksipuhelin päivää. Anteeksi, sir. Hei, mitä sä sen nyt menit vaihtamaan pois? Fascinating. Tää se varmaan on. Sir, Klingonit vastaavat. Hyvä, ohjatkaa se TV:seen. Missäästä, minkä näköisiä ne on? Kapteeni, suosittelisin diplomaattisempaa sävyä. Ha! Minua ei sentään ole pitänyt.
piirtää lukioikäinen amatööri. Hei, pykää täältä! Meitä on 1-3 vastaan! Kapteeni, ei liene viisasta muistuttaa vihollista heidän ylivoimastaan. Se ei ainakaan laske heidän moraaliaan. Mitä? Onks sinä mukaan ylivoima? Aika kuolla, maanasukit! Teistä tulee hotdog-molekyylejä! Epistä! Etteikö sä tapata hemmetin suippokorvaa? Epäloogista, kapteeni. Olisi parempi, jos edes joku pääsisi kertomaan federaatiolle kohtalostamme. Ai, aluksella on vanha vihollisemme vulgaarikin. Ja yksi ryssä kaljapullon kanssa. Aseet ovat palanneet linjalle. Tulta valopalloilla ja tuikkusätelä. Tulitan nyt! Tulitusta! Aie! Ilomieli! Ne on loppu nyt. Niin mikä? No ne aseet tietenkin. Miltä loppu kurit? Tehän niistä muusia pois. Kimmatilla ottaa ne kaatuivat. Oi! Täällä kärähtelee! Onko ehdotuksia tähän tilanteeseen, Mr. Spöke? Ehdotan, että pidätämme Klingonin paikoilleen imppaussäteellämme. Mr. Fako, aktivoikaa etuimppaussäde. Kapteeni, toimenpide saattaisi tuottaa huomattavia hankaluuksia. Tutkan mukaan etuimppaussäteemme leijuu 7,843 kilometrin päässä suunnassa 14,923. Klingonien tulitus on ilmeisesti irroittanut sen. Mitä? TVC se kuva. Mr. Fako, kääntäkää laiva ympäri ja aktivoikaa perän impausselle käskistäni. Käynnistäkää perän impausselle. Nyt! Se tulee tänne päin. Fako! Kirjoita impaussäde! Kapteeni, Klingonin alukselle jäi vielä sen verran liike-energiaa, että me... Jaa! Emme räjähtäneetkään. No, Fako, ottakaa kurssi lähemmälle tukikohdalle. Maksiminopeus. Antimateriaalikaasua vuotaa aluksen sisätiloihin. Fascinating.